800 metsien uhanalaista lajia, jotka on uhanalaisia sen takia, että vanhoja metsiä hakataan, sen takia, että sopivia elinympäristöjä ei ole, sen takia, että lahopuuta puuttuu. Ja ainoa vastaus, mitä meidän metsätaloudella ja meidän valtiovallalla on se, että ei, lisätään hakkuita. Ja sinne tänne jätetään joku risu tai joku puu näille avohakkuille pystyy. Ollaan Rengossa Hämeenlinnan lähellä metsäyhtiö UPM-mailla. UPM on tässä tuhonnut useamman uhanalaisen vanhan metsän lajin elinympäristön. Lajistoasiantuntija teki kartoituksen, löydettiin uhanalaisia lajeja ja niiden sijaintitiedot lähetettiin metsäyhtiölle, mutta ne on kaikki pilattu tässä. Tällä alueella ei elä enää yksikään vanhan metsän laji. Sitten meillä ei ole minkäänlaisia määrällisiä tavoitteita Suomessa sille, että miten näitä suojelualueita lisätään, miten niiden määrää kasvatetaan. Päinvastoin meillä on tehty päätöksiä hallitus, että vähänenkin rahoitus leikataan, niin lähes käytännössä kokonaan pois.